Tämän jälkeen siirrymme sitten hämäläiseen tupaan, missä kaksi hämäläistä miestä, Eino Grön ja Köpi, siellä istuvat ja pohdiskelevat. Saas nähdä, rupiiko satamaan. Tokkopa. No, sä osaat sentään puhua. No. No, mikset sä oo ennen puhunut? No ei ollut tota asiaa. Lähdettiin vähän tappelemahan. Niin! Lähdettiin vähän katsomaan, onko Hämeheessä miehen vastusta. Sano, lähdettiin vähän tappelemahan. Niin! Meinaa, kun Härmäessä kaikki tappelukaverit on rumia. Meinaa rumihia. Eiks kuullu? Lähdettiin vaan tappelemahan. Niin! Tappelemahan sano! Ja hypitähän vaikka pöyrällekin! Näin! Näin hypitähän pöyräälle! Ja hypitähän vaikka tuolillekin. Niin? Voi olla, että alkaa. Joo, mitä? Tässä uhotaan! Saattaa. Ahaa. Ja hypitähän vaikka pöydältä alaskin lattiallekin sano! Näin! Niin! Ja hypitähän vaikka pöydällekin. Ja pöydältä alaskin. Ja tuolillekin ja tuolilta alaskin. Niin! Niistä vaan Härmässä hypitähän! Niin! Että löytyisikö sitä miehen vastusta? Ei oo iso Antti vielä löytänyt. Lähdettiin sitä Hämehestä etsimään vastusta! Niin! Paskaa se tulla! Helppohan se on tuolla tavalla yllätyksellisesti hyökkäillä, kun ei toinen arva pitää varojensa, mutta helppohan se on edestä päin tulla, mutta tulepas kuule takapäin, niin katsotaan. Tulepa takapäin. Ja siinä pysyt perkele! Niin on! Niin on! Ai se oot sä! Niin? Tää Rannanjärvi, se ei kanssa miestä pelkkää. Ei pelkää. Olispas tullut mun veljeni nykäsemään, niin olis nähty. Niin? Niin! Mutta ulos ette ainakaan uskalla heittää. Niin! Kyllä ne taitaa uskaltaa. Lähdetähän tästä vähän Savohon riehumaan. Niin! No. Ei ainakaan paljon saada. Jos vähän karjan kynteen ravauttaa.